Huomenta Suomi. Tänään meillä on ruokana matoja, jonka nimi on tamarindi. Tamarindimatoja. Lisäksi meillä myös on kalaa. Täältä vähän näkyy jo. Tamarindi. Mikä se on suomeksi? Eikö se tamariski? Tamarindi se on suomeksi. Mikä se on sereeriksi? Eikö se tamariski? Tamariskipuu. Ei, nyt on kuuma. Oikeesti oikein kuuma. Eikö se oikeesti kutsunut meitä tänne? Joo. Eikö se vielä kutsunut meitä tänne? No en mä tiedä. Eikö se voida syödä? Joo, on tässä. Millaista on? On mukavan lämmintä. Mitähän täältä tulee? Katsotaanko? Tadaa! Kiitos. Oi, nyt on oikein näköinen. Nyt on niin hyvän näköinen cheputseeni, että... Otetaanko tää tähän kuitenkin, että sit voi panna ruokaa? Niin jos tarvii, joo, vois ostaa. Jos ei se sua häiriä. Wow, näyttääkö hyvältä? Joo, kala on vähän pelottavan näköinen, mutta muuten on tosi. Joo. Jokan joo. Siunaa Jeesus ruokamme.